Moi! Katsotaan tänään vähän minkälainen sisältö toimii tällä hetkellä Instagramissa. Ja mä en nyt puhu varsinaisesti siitä itse sisällöstä, eli siitä mitä sun kuvat tai videot sisältää, minkälaista tekstiä niiden yhteyteen kannattaa kirjoittaa, jotta ne vetoo sun yleisöön, vaan mä tarkoitan ihan itsessään sitä sisältömuotoa, eli kannattaako julkaista kuvia vai keloja. Jahas, mulla on Assari tuli tänne mukaan, se aina tykkää tulla tähän kameran eteen, mutta joo, eli siis katsotaan ihan sitä, että toimiiko kelat storeihin. Mä en puutu nyt, koska mä en pysty näyttämään niiden näyttöjä tässä samalla tavalla. Mä näytän yhdeltä mun kanavalta esimerkin siitä, että miten mun ihan viime päivien kuvat ja kelat ja sisällöt on toiminut tuolla. Mä en tiedä muuten häirittääkö sitä ketään muuta, mutta mua häiritti ihan hirveästi toi oranssiämpäri tuossa mun takana, niin mä käyn siirtämässä sen pois, koska se on niin kirkkaan näköinen täällä. Tää on muuten tää on hauska. Tää oli joku semmonen niin kuin jonkun tyylin ämpäri. Sai valita tuolta kaupasta kaikkia, vapaa-valintaisesti kaikkia hedelmiä, joten ostettiin semmoinen ämpäri. Se on nyt tossa lattialla, kun se ei nyt mahdu meidän pienessä keittiössä olen muuallakaan. Joo, okei. Eli tosiaan, niin jos et sä tunne mua ennestään, kelataan vähän taaksepäin. Eli mä oon Tanja, mä oon viestintäalan yrittäjä ja mä teen sisällöntuotantoa tällä hetkellä lähinnä mun omiin blogeihin. Mulla on niitäkin 4 kappaletta. Sitten mulla on näitä YouTube-kanavia eri aiheista, peräti 3. Ja mä olen myöskin eri somekanavissa. Mä olen tuolla Pinterestissä ja sitten mulla on Facebookissa useampi tili ja ryhmä ja sitten mulla on pari TikTok-kanavaa ja sitten mulla on Instagramissa peräti 5 eri tiliä eri tarkoituksiin. Mä en kuitenkaan tee somea mitenkään päätyönä. Some on mulle vähän semmoinen sivujuttu, joten se tässä niin kuin disclaimerina, että mä en ole todellakaan niin kuin sillä tavalla aktiivinen somettaja, että mä tekisin sitä mitenkään strategisesti ja päämäärätietoisesti tai yrittäisin kasvattaa mun kanavia. Mutta ne on ehkä hyvä esimerkkikin siitä, että miten toimii semmoinen niin kuin peruskanavat, että ilman että julkaisee niin kuin joka päivä 10 kappaletta sisältöä. Tosin mä oon sitä mieltä, että se ei oikeasti edes ole mikään oikea tapa kasvattaa kanavaa, vaan kunnollinen sisältö. Mutta koska se ei ole tämän videon aiheena nytten, niin ei mennä siihen syvemmälle. Mutta mä kerron kuitenkin sen verran, että mun tosiaan 5 Instagram-kanavaa keskittyy kaikki eri aiheisiin. Niillä kaikilla kanavilla on eri tarkoitus. Jotkut on tuomassa trafiikkia mun blogeihin ja sitten jotkut on ihan yksinkertaisesti vaan siksi, että mua huvittaa julkaista. Mulla on esimerkiksi semmoinen kanava kuin Rydyngössä, jossa mä julkaisen mustavalkokuvia, koska valokuvia mä en juurikaan saa tehdä asiakkaille mustavalkokuvaa, mutta mä tykkään kuvata semmosia, joten mulla on kanava, jossa mulla on vaan ihan mustavalkoisia mun omia tämmösiä enemmän niin kuin vähän taiteellisia matkakuvia. Sitten mulla on tää Creastokin kanava, joka toimii pääasiassa mun matkablogin sisältönä kanavana nykyään. Ja sitten siellä on jonkin verran ollut mulla näitä kaikkia blokkaamiseen liittyviä vinkkejä ja muuta. Mutta tänään me mennään kattoon tuloksia mun tämmöiseltä Mausta-kanavalta, joka on ruokaan ja juomaan keskittynyt ja ruokamatkailuun keskittyvä tili mulla siellä Instagramissa. Mä julkaisen sinne semmoisen ehkä pari kertaa viikossa. Saattaa olla pitkiäkin taukoja. Mä saatan olla hyvinkin jopa viikkoja julkaisematta. Joskus mulla saattaa olla Instagramissa kuukausienkin taukoja ja vähän tilistä riippuen. Toi Mausta on mulla semmonen niin kuin, mitäs mä nyt sanoisin, semiaktiivinen tili, johon mä kuitenkin pyrin niin kuin laittaan keskimäärin sen, että siihen nyt tulisi kuva tai pari viikossa. Mutta mä en stressaa niistä kanavista mitenkään. Mutta joka tapauksessa se, että tosi moni on tässä viime aikoina valitellut sitä, että Instagramissa näkyvyys on laskenut tosi paljon. Ja mä oon huomannut sitä samansuuntaista itselläkin ilman, että mä oon tehnyt mitään muutoksia siihen mun julkaisutottumuksiin. Eli että mä julkaisen sillä normaali perustahdilla, mitä mä oon aikaisemminkin tehnyt, ja samanlaista sisältöä kuin mä oon aikaisemminkin tehnyt. Ja sit mä oon huomannut, että ne vaan ei niinku tavoita enää ketään. Ja mä en siitä tosiaan stressaa
stressaa sen enempää, koska mun myynnit ei tule Instagramista. Ne ei ole mulle tärkeät kanavat siinä mielessä. Mutta koska oli meidän syy julkaista Instagramissa mikä tahansa, niin mä uskon, että meistä jokainen, haluttiin me sieltä myyntiä tai ei, niin jokainen haluaa näkyvyyttä, koska mitä järkeä on tavallaan julkaista julkisella tilillä Instagramissa, jos niitä postauksia ei kukaan näe. Ja sen takia mä näytän nyt, että mikä on ollut toi mun nyt tässä viime päivien, kun mä lähdin testaamaan, niin ne tulokset nyt sitten täälläkin. Eli kun Instagram suosittelee jotakin tiettyä sisältömuotoa, niin sitä kannattaa kuunnella. Ja niin kuin mä sanoin, että mulla on valokuvaajana, Instagram on ollut just se kanava, missä mä haluaisin julkaista stillikuvia, yksittäisiä kuvia ja tehdä sen niin kuin nätin näköiseksi sen seinän siinä, että se grid olisi kiva, että ne olisi aseteltu ja mietitty. Mutta valitettavasti sillä ei ole mitään merkitystä näkyvyyden kannalta. Ja mun on ollut niin kuin pakko hyväksyä se, että on tehtävä niitä sisältöjä, eli on tuotava niitä keloja, on tuotava siis videomuoto mukaan Instagramiin, jotta siellä voi enää vuonna 2025 saada minkäännäköistä näkyvyyttä. Joten vaihtoehdothan on siis Instagramissa se, että on yksittäinen kuva, tai sitten on kuvakaruselli, tai sitten on Kela, eli Reels. Ja sitten tietysti niissä keloissa vielä se, että mitä pituutta Instagram suosii. Että jossain vaiheessa se on ollut niin, että se suosi sitä 4-5 sekunnin mittaista tosi lyhkäistä videonpätkää. Mutta nyt Instagram on itse ilmoittanut, että pitkiä videoita suosittaisiin enemmän ja nostettaisiin enemmän. Mä en ole tosiasiassa huomannut tämmöistä vielä tapahtua. Mun mielestä ainakin niin kuin mun omilla tileillä se ei vielä näy millään tavalla, eli mulla pitkät videot ei todellakaan saa hyvin näyttöjä. Ja Instagramissahan pitkä video siis tarkoittaa sitä minuutin mittaista videoa, ei niin kuin tällainen kuin vaikkapa YouTubessa, jossa voi oikeasti tehdä niin kuin koko illan elokuvia. Joten mun testitulokset osoitti sen, että Kela on edelleen 2025 se kaikkein toimivin ratkaisu. Sitten siitä seuraava alaspäin on se kuvakaruselli ja kaikkein huonoimmin saa näkyvyyttä yksittäinen kuva. Ja ei ole mitään merkitystä sillä, että mitä siellä tekstissä lukee, mitä se kuva tai kela sisältää. Ei ole mitään merkitystä sillä, mitä hashtageja käytät, koska vaikka laittaisit tismalleen samat hashtagit, niin se sisällön muoto on tosi merkittävä. Mutta mä näytän ne tulokset nyt tosta ihan mun kuvakaappauksena siitä mun Instagram-tililtä, yhdeltä niistä, niin näet tämän, että mitkä ne näyttömäärät mulla on ollut tässä. Ja mä suosittelen, että katot sieltä omalta kanavaltas myöskin näitä sun näyttömääriä ja vertailet sitä, että kuinka paljon on eroa niin kuin sisältötyypillä. Ja kokeile vaikka, jos et ole vielä kokeillut, niin jos sä oot julkaissut aikaisemmin stillikuvia, siis yksittäisiä kuvia, niin kokeile tehdä vaikka siitä kuvasta 5 sekunnin kela ja sit vertaa, että kuinka paljon sä saat niille näyttöjä. Ja sitten vertaa myöskin sitä, että kuinka paljon niistä sun näytöistä tulee sun omilta seuraajilta, niiltä, jotka seuraa sua entuudestaan, ja kuinka paljon tulee uusilta. Koska se erityisesti, jos sä haluat kasvattaa sun tiliä, eli sä haluat niitä uusia seuraajia saada kiinni, niin silloin ne kelat on tosi tärkeitä, koska kuvat ei ainakaan mulla ei saa juurikaan näkyvyyttä niiltä, jotka ei seuraa entuudestaan. Kun sitten taas keloissa, kun mennään sinne isoihin näyttöihin, niin siellä helposti päästään semmoisiin lukemiin, että esimerkiksi vaikkapa puolet tulee semmoisilta, jotka ei seuraa entuudestaan, jolloin sitä kautta voit sitten kasvattaa sitä sun tiliä, jos sulla on tarkoitus saada lisää seuraajia. Mutta mennään katsomaan suoraan sinne tilastoon, se on vähän valasevampaa kuin se, että mä vaan tässä höpötän aiheesta. Käydäänpä vähän katsomassa mun yhtä Instagram-tiliä, että minkälainen sisältömuoto tällä hetkellä toimii. Mä otin kuvakaappauksen tuolta mun tililtä sen takia, että
näkyisi vähän paremmin nuo lukemat kuin tuosta pieneltä kännykkäruudulta. Eli tässä on nyt kuvakaappaus tältä päivältä mun tuolta Mausta-nimiseltä ruoka- ja juomatililtä. Ja nämä kuvat, mitkä tässä näkyy, on nyt helmikuun aikana julkaistuja. Eli mä kuvaan tätä videoa 26. päivä helmikuuta, niin kuin näkyykin tuolta ylälaidasta. Niin nyt tämä kuva täällä alhaalla on julkaistu 2. päivä helmikuuta. Ja sitten tämä viimeinen kela täällä on pari päivää sitten. Ja laitetaan vähän isommaksi tuolta. Eli nämä kuvat tässä, laitetaan sittenkin vähän takaisin pienemmäksi. Eli tässä nämä 2, noin 3, noin 2. Nämä 7 kuvaa tässä on ihan tavallisena yksittäisenä kuvana julkaistuja. Ja niin kuin näet tuosta, niin nuo näyttömäärät on tosi pieniä. Eli siellä on ollut nyt semmoista niin kuin 100-200 välillä. Yksi on vähän yli 200, mutta siis tosi onnettomasti on nyt vetänyt nämä kuvat täällä. Ja sitten mä lähdin testaamaan vähän tuossa pari päivää sitten. Olen toki testannut tätä monilla eri kanavilla moneen kertaan, mutta mä ajattelin, että nyt kun ne oli huonot, että mä teen ihan semmoisen niin kuin pikatestin, että katsotaan miten tässä käy. Tuossa näkyy tämä. Tämä on Kela ja tässä näyttömäärät on 4245 tähän mennessä. Eli nämä on kaikki nyt sitten tästä kuukauden ajalta julkaisuja. Ja niin kuin näkyy, mä en hirveästi julkaise tuolla tilillä. Mä en ole kauhean aktiivinen Instagramin käyttäjä. Se ei ole mulla missään nimessä niin pääkanavana. Ja mulla siellä Instagramissa tosiaan on 5 eri tiliäkin, joilla on kaikilla eri tarkoituksensa. Mutta kuitenkin niin nyt jos lähtee ihan tämän sisällönmuodon kanssa, että sille jonkun tavalla, että ei kiinnitetä huomioon nyt siihen julkaisutiheyteen, vaan ihan vaan siihen sisältötyyppiin. Niin tässä niin kuin näet, että jos on ollut 171 näyttöä tuolla kuvalla ja tuolla kuvalla 138 ja niiden välissä on Kela, joka on saanut 4245 näyttöä. Eli ihan huikea ero. No sitten tässä oli viimeinen ihan peruskuva, eli yksittäinen kuva sai 150 näyttöä. Nämä on nyt niin kuin viikon sisältä. Sitten mä kokeilin semmoista muotoa, että tässä tämä hampurilaiskuva, niin tässä on kuvakaruselli. Ja se sai pikkusen enemmän näyttöjä, että kun siinä on 2 kuvaa yhden sijasta, niin siellä niin kuin melkein tuplaantui jo näytöt. No sitten seuraavaksi mä lähdin testaamaan semmoista, oikeastaan se lähti liikkeelle siitä, että mä olisin halunnut laittaa tämän kuvan tänne, koska mä tykkään julkaista niitä stillikuvia, niin kuin tuossa sanoinkin, niin halunnut laittaa sen, mutta mä otin sitten tästä lautasesta ihan vaan sen muutaman sekunnin videon pätkän myöskin, mutta mä en halunnut laittaa semmoista, mun mielestä se on niin tosi tylsä semmoinen video, joka on tavallaan keinotekoinen video, että siinä on vaan muutama sekunti sitten kuvattuna tuota lautasta, eikä siinä tapahdu mitään. Eli lähtee niin teknisesti kikkailemaan sillä, että Instagram suosii nyt niitä keloja ja reelsejä, että tää tarvii nyt tehdä näin. No, mutta mä kokeilin. Mä laitoin kuvakarusellin, jolloin mä laitoin siihen kansikuvaksi tämän ihan stillikuvan, ja sitten mä laitoin sen alle sitten sen Kelan. Aha, täältä tulee mun kissa vähän töniin tähän. Katsotaan onnistuuko se tulee tuohon kameran väliin, se yleensä harrastaa sitä. Ja joo. No sit mä laitoin niin kun, sekä videon että kuvan samaan postaukseen. Niin sit kattokaa, täällä on nyt 460 näyttöä. Eli se vielä lähti, ei ihan tuplaantunut, mutta sanotaan 1,5 kertaistui vielä tähän edelliseen, mikä oli pelkkä kuvakaruselli. Eli nyt siinä on niin kuin karuselli, jossa on sekä kuva että video. No tää oli hauska, koska mä lähdin sitten mä kommentoin itse tai kirjoitin tässä siitä näkyvyyden heikentymisestä tämän kuvan alla. Ja sitten siellä toi Kreikansaaren Kati, eli Kreikansaaren metsästyskanavan ja blogin Kati sanoi kommentoi mulle tohon, että hän ei näe noita mun näitä näyttölukuja, että hän näkee ne pelkästään keloista, vaikka mulla on avoimeksi ne laitettu, niin sen takia mä ajattelin, että mä otan tämän tällainen kuvakaappauksena, koska mun kanavalta ette sit ehkä kaikki kumminkaan näe niitä. Niin mä sitten vastasin Katille Kelalla
ottaen tämän kuvakaappauksen, että tästä näkee nämä mun viimeaikaiset onnettomat näyttömäärät. Ja tadaa, 958 näyttöä tähän mennessä tälle. Ja mä vastasin tämän Kelan ihan vaan sen takia, että Kati näkee sen tuloksen. Mä ajattelin, että mä heitän sen siihen avoimeksi vähäksi aikaa ja sitten mä poistan sen tuolta. No mä en sitten poistanutkaan sen jälkeen, kun Kati sen näki, koska mä näin, että toi lähtee niin kuin hirveäseen nousuun tosta toi näytöt, joten tossa nyt aika vitsi. Toi Kela ei sovi tonne kanavalle millään tavalla, se ei liity tähän mitenkään, koska se on tosiaan tuo ruokakanava, eikä toisin kuin esimerkiksi tämä mun firmakanava Creastock, jossa mä annan vinkkejä kaikkeen somettamiseen ja blokkaamiseen ja muuhun, joten tarkoitus oli niinku deletoida toi tuolta, mutta mä nyt jätin sen sitten sinne esimerkinomaisesti, että heti kun julkaiset Kelan, niin vaikka se sisällöltään olisi ihan niinku täysin aiheeseen kuulumaton ja roiskastu vaan tolleen niin kuin nopeasti tohon ilman mitään suurempaa estetiikkaa, niin siellä se nyt sitten lähti jälleen vetämään. Eli mitä tästä on todettava, niin lähinnä se, että sisältöä täytyy tehdä, siis ei niin kuin, itse se sisältö, ei se kuva tai teksti, että mitä se sisältää, vaan että se teksti tai sisältömuoto merkitsee tosi paljon siihen, kuinka paljon sä saat näkyvyyttä. Joten halusit tai et, niin kannattaa suosia niitä sisältömuotoja, jota Instagram itse ehdottaa. Testata kaikkia uusia työkaluja, mitä Instagram sinne suosittelee, niin valitettavasti se on näin. Eli vaikka kuinka tykkäisit tehdä kuvaa, mä itse haluaisin julkaista pelkkiä still-kuvia tuolla mun mielestä, niin kuin mä tekisin YouTubeen videot mieluummin tai TikTokin videot ja pitäisin Instagramin still-kuvia varten ja laittaisin sinne niin kuin mielellään nättejä kuvia ja painottaisin niihin, mutta fakta on se, että ne kuvat ei saa enää minkään näköistä näkyvyyttä, joten siinä on pakko vähän antaa periksi. Älä kumminkaan ymmärrä väärin miten mä sanoin siitä, että sisällöllä ei ole merkitystä, koska totta kai sisällöllä on merkitystä. Laadukas sisältö on ihan kaiken A ja O, ja se sitouttaa sitä sun yleisöä, joka näkee sen sisällön. Mutta jos sä et niin noudata tavallaan näitä Instagramin suosimia sisältömuotoja, niin kukaan ei näe sitä sun laadukasta sisältöä. Eli tarkoituksena on ensin tavoittaa se yleisö ja saada heidät sinne sun sisältöjen pariin, ja silloin he kuluttaa pitkäjänteisesti siitä sun laadukasta sisältöä ja jää sun seuraajiksi, kun ne tykkää siitä sisällöstä. Mutta nyt tässä on tarkoituksena ainoastaan se, että millä tavalla sä tavoitat ne ihmiset, että ne löytää ne sun hyvät sisällöt. Mä mainittiin tuossa siitä, että miten tavoittaa niitä ei ennestään seuraajia, niin käydään nyt katsomassa vielä sen verran täältä ihan tuolta mun Insta-kanavalta, että mitä siellä noi tulokset näyttää, jotta saat vähän käsitystä siitä. Mennään tuonne nyt, otetaan tosta nyt sitten mä käytin esimerkkinä äsken tuossa noita kuvia, niin otetaan tuolta nyt. Eli täällä on tämä kävijätietojen tarkastaminen. Eli tässä on nyt tämä yksittäinen kuva. Mennään kävijätietojen tarkastaminen. Tosiaan peräti 138 katselua tälle kuvalle. Ja täältä näkyy, tän on nähnyt 7,2% semmosista, jotka ei ole entuudestaan seuraajia. Eli valtaosa on ollut, sentään joku, mutta kuitenkin ei hirveästi. Sitten tässä oli tämä 4245 näyttöä saanut Kela sitä ennen, niin katsotaanpa sen kävijätiedot. Kurkataan täältä. Noin. Eli katselukertoja silläkin on vaan 342 täällä. Eli siitä on näytetty enemmän kuin mitä on, huomattavasti enemmän kuin mitä on katsottu. Eli ei ole kauhean hyvin sitouttanut. Mutta 57,9% on ollut sellaisia, jotka ei seuraa entuudestaan. Eli että sitä on näytetty ihan uudelle yleisölle. Heillä olisi ollut mahdollisuus tästä lähteä sitten seuraamaan. Eli näitä kannattaa tutkia näitä
omia tilastoja täältä, niin silloin sä opit näkemään, että mikä sisältö toimii. Ei niitä tarvitse käydä päivittäin katsomassa, eikä siellä kannata niinku roikkua ja yksittäisiä kuvia sinänsä tai kelloja niinku katsella niiden tuloksia. Se vie sulta vaan turhaa aikaa, mutta säännöllisesti kuitenkin analysoida sitä, että mikä toimii. Täällä oli sitten niin mä näytän vielä näin, koska tuosta kuvakaappauksesta ei tosiaan näkynyt, niin tämä kuvakaruselli. Tässä olikin muuten itse asiassa 3 eikä 2 kuvaa, mä sanoin väärin. Mutta joka tapauksessa, eli tämä on kuvakaruselli, missä on useampi. Tähän voi laittaa maksimissaan 20 kuvaa. Sitten, haluatteko te nähdä senkin? Voimme näyttää täältä tämänkin tulokset. Tässä oli 287,9% ei-seuraajia, eli kun oli pelkkiä kuvia. Sitten katsotaan vielä täältä. Eli tässä oli nyt sitten kuvakaruselli, mutta siinä on kuva ykkösenä ja toisena on sitten ihan tällainen muutaman sekunnin videon pätkä. Eli tästä nyt ei edes näe erityisesti se on video, koska siinä ei nyt juurikaan mitään tapahdu. Kurkataan vaikka senkin, miten se on tavoittanut. Eli täällä 462 katselua, josta 43,1% on ollut ei-seuraajia. Eli näillä on niin kuin hyvä mahdollisuus kasvattaa sitä tiliä silloin kun tavoittaa näitä ei-seuraajia, kun sitten tosiaan ne yksittäisissä kuvissa ei toimi samalla tavalla. Katsotaan vaikka toi vielä. Tuolta mä en ole nimittäin katsonut näitä itsekään nytten, mutta kurkataan. Eli täällä 171 katselua, 8,2% ei seuraajia. Eli näissä näkyy, että ne omat seuraajat tulee sisältömuodosta riippumatta. He näkee ja he kuluttaa sitä sisältöä, mutta jotta tavoittaa niitä uusia, niin tämä on silloin se tärkeä luku, jos sä haluat kasvattaa sitä. Varmaan mä voisin näyttää ihan täältä tää seuraajamäärätkin. Mulla on 3323, se ei tarkentanut, 3323 seuraajaa tällä tilillä. Sen verran voi sanoa, että olen poistanut, viime keväänä poistin hirmuisen määrän. Mä rupesin säännöllisesti poistamaan kaikkia feikkitilejä sieltä, koska sehän vaikuttaa tuohon sitoutumisprosenttiin paljon, että siellä tulee kaikenlaisia botteja. Sitten yksi, mikä kannattaa tehdä kanssa, tai ei nyt liity ihan suoraan tähän videoon, mutta mä näytän silti. Eli nykyään kun klikkaat tänne seuraajat, niin se näyttää täällä ylhäällä. Nyt mulla ei ole niitä tässä, mutta tähän ylimpään tulee semmoinen, että käytöstä poistetut tilit. Niin kannattaa niistä käydä klikkaamassa ne pois. Ja mulla on ainakin tässä lähtenyt viime aikoina ihan satoja seuraajia, semmoisia käytöstä poistettuja tilejä. Eli joko ihmistä lähtee Instagramista tai sitten niiden tilit on suljettu ja heitetty pois. Mutta se vaikuttaa kanssa. Mutta ei mennä siihen nyt syvemmälle, niin et mene sekaisin näistä eri aiheista tässä. Eli tässä oli nyt tarkoituksena ainoastaan näyttää se, että miten tietty sisältömuoto vaikuttaa siihen näkyvyyteen ja siihen, kuinka sä potentiaalisesti tavoitat uutta yleisöä, jotka sitten voisi jäädä sun kanavan seuraajiksi. Tuossa näkyy tämä Mausta, eli Mausta alaviiva on se kanavan nimi, jos sä haluat mennä katsomaan tätä mun tiliä täältä enemmän. Tässä nyt vähän kiireessä höpisiin ja meni vähän sanatkin sekaisin. Toivottavasti sait jotain tolkkua tästä videosta. Kysy hei tuolla kommenteissa, jos sulla jäi jotain epäselväksi, että mitä mä tarkoitin tai muuta. Mutta tosiaan niin katso näitä lukemia, mieti sitä ja mieti, että minkälaista sisältöä sun itse kannattaa tehdä, että kuinka sä voisit hyödyntää sitä tiettyä sisältömuotoa. Ja keskustellaan sitten toisen kerran, että miten kirjoitetaan vaikuttavaa tekstiä ja minkälaista se itse videon sisällön ja kuvien sisällön kannattaa olla, että ne toimii. Mutta mieti tosiaan sitä, että mitä tahansa sä oot tekemässäkin, että kuinka sä voisit hyödyntää tätä sisältömuotoa siinä, että sä saat paremmin näkyvyyttä Instagramissa just nyt. Mä muuten unohdin sanoa tuossa videolla semmoisen asian, että nämä eri sisällötkin eri kanavilla eri tavoilla. Eli se, mikä mulla on tässä nyt tästä Mausta-kanavalta tämä testi, niin pätee siihen. Toi on niin kuin yleispätevä sääntö, että noi kelat toimii nykyään paremmin kuin kuvat. Mutta sitten on esimerkiksi niiden storien kohdalla, jota mä en tässä käsitellyt nytten, niin mulla on jännästi sillä, että kaikilla 5 tilillä toimii tosi eri tavalla. Mulla on esimerkiksi mun minimaattoritili, joka käsittelee minimalismia, niin siellä storit saa edelleen tosi hyvin näkyvyyttä. Mutta sitten esimerkiksi nämä mun muut tilit ja vaikka tämä Mausta, mikä oli tässä esimerkkinä, niin siellä storit saa paljon huonommin näkyvyyttä.
kuin sitten siellä Minimaattorissa. Eli se kannattaa kanssa katsoa aina, että mikä sun omalle yleisölle toimii, koska eri tilit, jos sulla ei ole useampaa tiliä, niin sä et pääse niin tilien välillä vertailemaan samalla tavalla kuin mä pääsen. Mutta se, että kannattaa niin seurata sitä, että mikä on se sun oma, mikä sulla toimii, koska se, että jokaisen yleisö on siitä kohderyhmästä riippuen käyttäytyy eri tavalla ja tykkää kuluttaa erilaisia sisältöjä. Eli mulla on esimerkiksi semmoinen, että jos mä julkaisen vaikka storyn, jossa on linkki mun tuolla päätilillä Creastokissa, niin saattaa hyvin olla, että siihen klikkaa vaan pari ihmistä siihen story. Että ensinnäkin se story saa vähemmän näkyvyyttä, mutta sitten siihen klikataankin vaan ehkä pari kertaa. Kun sitten taas siellä Minimaattorissa ja storyt saa satoja näyttöjä, ja sitten tyypillisesti, kun mä jaan sen linkin Minimaattorin storeissa, niin se on, niin kuin sitä klikataan kymmeniä kertoja. Eli tää on, niin kuin kannattaa itse testata myöskin sitten sitä, että mikä toimii just sun kanavalla.